Monet ihmiset elää semmoisessa kierrossa luupissa, että mä tarvitsen toisen ihmisen rakastamaan minua, muuten mulla ei ole rakkautta. Ja alussa kaikki onkin hyvin, mutta sitten se rakkaus hiipuu jonnekin. Mä pohdin tässä videolla vähän, että miksi se tapahtuu niin ja miten sen hiipumisen voi välttää. Mun nimi on Jenni Turku ja mä autan ihmisiä löytämään rakkauden ja vapautumaan traumoista. Ja muistutan, että jos liityt mun uutiskirjan listalle, niin saat heti käyttöösi 2 ilmaista tunneharjoitusta. No niin, eli kun 2 ihmistä rakastuu, niin silloin kaikki on aivan mahtavaa. On semmoiset vaaleanpunaiset lasit, joiden läpi näet maailman. Ja sä tiedät, miltä se tuntuu, jos ikinä olet rakastanut tai rakastunut. Sitä on niinku semmoisessa mielettömässä kuplassa. Ja se oikeasti onkin semmoinen oikein kemikaalikupla. On hyvä olo ja joka ikinen solu sun kehossa huutaa sitä rakkautta ja tuntee sitä. Sä rakastat ja sua rakastetaan, sä saat rakkautta. Mutta sitten ajan mittaan niin usein se tunne hiipuu pois ja tulee toisesta ihmisestä semmoisia puolia esiin, mitä sä et tiennyt olevankaan. Se ei tee niin kuin sä halusit, se käyttäytyy väärällä tavalla. Se tuntuu ehkä, että se kohtelee sua huonosti. Ja sitten ei enää olekaan niin rakastunut eikä rakastava olo. Se alkaa niin kuin hiipua jonnekin pois. Ja sulla on olo, että se toinen ei rakasta sua. Niin mihin se rakkaus silloin oikein hävisi? Tai voiko rakkaus edes ylipäätään hävitä? Tässä on ehkä kyse enemmänkin siitä, että sä oot riippuvainen siitä rakkaudesta, mikä siltä toiselta ihmiseltä tulee. Tai jos sitä ei tule, niin silloin sulla ei ole rakkautta. Silloin sulla ei omassa itsessäsi ole sisällä sitä rakkautta. On kova puute. Ja silloin väistämättä, kun sulla on läheinen, intiimi suhde jonkun kanssa, niin se toinen ihminen tulee oikeastaan sillä omalla käytöksellään jossain vaiheessa näyttämään sulle, että nyt sulla ei ole rakkautta sisällä. Silloin kun sellainen puute on siellä omassa itsessä, niin mikään määrä sitä muiden ihmisten antamaa rakkautta niin ei oikeasti riitä pitkäaikaisesti. Se on niin kuin yrittäisi kantaa vettä kaivoon, se ei vaan jotenkin pysy siellä. Oletko sä ikinä itse yrittänyt rakastaa jotakuta ihmistä, joka ei vaan millään ota sitä vastaan? Se ei millään usko, että se rakastat. Se ei tunne itseään rakastetuksi. Tuntuu, että mitä tahansa sä teet, niin ei se vaan niin kuin onnistu. Mulla oli itselläni vuosia sitten semmoinen projekti, jossa se projektin pomo yhdessä vaiheessa sanoi, että hei, voisitteko te joskus kehua mua, että tuntuu inhottavalta, kun ikinä ei saa mitään positiivista palautetta. Ja se oli ihan validi palaute oikeasti meille, koska ei me paljon kehuttu. Suomalaiset on vähän semmoisia, että ei ne sano, kun kaikki on hyvin, mutta sitten kun on joku huonosti, niin sitten sanotaan. Jotenka me oikein kiinnitettiin huomiota sitten siihen, että alettiin antaa sitä positiivista palautetta hänelle. Ja siis ihan syystä, koska hän oli hyvä siinä, mitä hän teki. Mutta siltikin pari vuotta myöhemmin, kun mä juttelin hänen kanssaan, niin mulle kävi ilmi, että tämä ihminen edelleenkin kokee, että kukaan ei ikinä sano mitään positiivista, vaikka me sanottiin jo paljon. Hänessä oli itsessään niin syvässä se haava, mua ei arvosteta. Ja sekin on yksi muoto siitä rakkaudettomuudesta. Minua ei rakasteta, mulla ei ole sitä rakkautta mun sisällä. Mä tarviin teiltä muilta, mutta teiltä muilta tuleva rakkaus, arvostus ei ikinä täytä sitä tyhjiötä kuitenkaan. Mä annan nyt toisen näkökulman siihen tilanteeseen, kun 2 ihmistä rakastuu, että mitä siinä tapahtuu. Mitä jos se onkin sillä tavalla, että sä et silloin sen takia tunne niin ihania tunteita ja sitä rakastumista, että se toinen ihminen on tietynlainen ja se toinen ihminen antaa sulle rakkautta? Vaan mitä jos siinä tapahtuukin semmoinen juttu, että te tavallaan niin kuin katalysoitte toisissanne, triggeröitte semmoisen avautumisen rakkaudelle. Mä tarkoitan siis semmoista suurempaa rakkauden lähdettä. Teidän sydämet avautuu sille. Ja kun itse avautuu sille rakkauden lähteelle, niin silloin on se rakastettu, rakastava, rakastunut olo. Ja koska sussa itsessäsi on silloin yhteys sinne rakkauden lähteeseen, se tavallaan niin kuin, se on sinussa se rakkaus, niin silloin sulla on hyvä olo ja sä pystyt sen toisen ihmisen kanssa jakamaan sitä rakkautta, joka jo on sinussa. Se ei silloin kulu sinusta pois. Vaikka tulisi semmoisia hetkiä, että nyt se toinen loukkaa sua, se tekee väärällä tavalla, susta tuntuu, että se käyttäytyy ihan hullusti, niin siltikin sinussa on se rakkaus. Se on vakaana siellä sisällä.
Ja sulla säilyy myöskin se rakkaus toista ihmistä kohtaan, vaikka et tykkäisi hänen teoista, etkä edes hyväksyisi niitä. Semmoisessa tilassa, kun on se yhteys sinne rakkauteen, niin vaikka tulisi eroki, se aina sattuu tietenkin, kun eroaa jostain läheisestä ihmisestä. Mutta siltikin on se rakastettu olo ja luottamus siihen, että kun mä oon tätä rakkautta, niin jossain kohtaa mun rinnalle myöskin ilmestyy ihan automaattisesti joku ihminen jakamaan sitä rakkautta mun kanssa. Silloin kun jaetaan semmoisesta tilasta, että mulla on jo, niin silloin se oikeasti voi vaan voimistua. Ja silloin se on semmoista tyydyttävää ja täyttävää pitkäaikaisesti. No, kaikki me ollaan haavoittuneita, kaikilla meillä on traumoja. Kukapa meistä olisi jotenkin niin kuin koko ajan sitä rakkautta. Eli useinhan siinä tapahtuu kuitenkin sillä tavalla, että vaikka kuvittelisit rakastavasi itse asiassa aika paljonkin, niin kun tulee joku tosi läheinen ihminen, tulee ihana rakkausparisuhde, niin jossain vaiheessa kuitenkin alkaa sitten olla niitä olotiloja, että rakkaus hiipuu ja tämä on ihan kauheata ja nyt tuo toinen vaan triggeroi mua. Ja siinä on kyse mun mielestä ehkä semmosesta, että kun siinä on avautunut ekaksi suuri rakkaus, niin se rakkauden voimahan on myös tosi parantavaa. Se parantaa meidän kaikki haavat ja kivut. Ja se myöskin, kun se on niin voimakas, niin se tuo esille sieltä syvemmältä niitä kipuja ja haavoja, mitä sulla vielä on. Ihan yksinkertainen esimerkki, vaikka se toinen jättää sukat lattialle ja sitten kun sä näet ne sukat, niin tulee semmoinen olo, että triggeröidyt. Olo vaikka, että mua ei arvosteta, miksi se noin tekee. Sielläkin pohjalla on se rakkaudettomuus, mua ei rakasteta. Jos sulla ei sitä haavaa olisi sisällä, että mua ei arvosteta, mua ei rakasteta, niin ei ne sukat sua triggeröisi. Voisit vaan todeta, että okei, sukat lattialla, no big deal, mäpä nostan ne. Tai sitten sanomaan neutraalista tilasta sinne toiselle, ei suuttuneena, ei triggeröityneenä, että hei kuule, voisitko sä nostaa ne sukat pyykkikoriin jatkossa? Mulle tulisi semmoinen olo, että molemmat pidetään meidän kodista huolta ja ollaan niin kuin tasavertaiset kumppanit. Voit olla ihan varma, että se toinen, joka jättää sukat lattialle tai mitä ikinä se tekeekään, niin se ei ajattele sillä tavalla, että hei, mäpä en arvosta mun kumppania, mä rakastakaan sitä tarpeeksi paljon, siksi mä jätän nämä sukat lattialle. Ne sukat ei tarkoita sille toiselle samaa, mitä ne tarkoittaa sulle. Ja siis tässä nyt oli vaan tämä sukka esimerkkinä, se voisi olla mikä tahansa käytös tai asia, mitä se toinen tekee, mikä loukkaa sua. Se toisen ihmisen käytös silloin, kun se triggeröi sua ja loukkaa, niin se on oikeasti vaan peilaamista. Se toinen ihminen peilaa sulle, että mikä sun oma haava on. Ja kun lähdet niitä omia haavoja eheyttämään ja parantamaan, yleensä ne juurisyyt on niitä traumoja lapsuudesta ja ne on tiedostamattomia, emme niitä muisteta, niin silloin sä alat tulla enemmän ja enemmän ja enemmän yhteyteen sinne rakkauden voimaan. Rakkaus asettuu asumaan sinuun. Sun sydän alkaa olla auki enemmän ja enemmän, pidempiä ajanjaksoja kerrallaan. Kaikki muuttuu silloin paremmaksi oikeasti. Ja se on se avain siihen, että miten voi säilyttää semmoisen rakastavan ilmapiirin vaikka parisuhteessa kestävästi. Se ei hiippaile sieltä pois. Meillä kaikilla luonnostaan on, kun me synnytään tänne, okei, jos joku hirmoinen syntymätrauma, niin ehkä siinä kohtaa se on jo saanut pienen kolhun. Mutta yleisesti ottaen vauvoilla on se yhteys sinne rakkauden lähteeseen. Ja silloin, kun he saa semmoista rakkautta äidiltä ja omilta vanhemmilta, mikä on riittävää, semmoista läsnä olevaa, kohtaavaa ja turvallista, semmoista, että hei, susta pidetään huolta ja sua rakastetaan ja kohdataan aina, niin silloin lapselle kehittyy se yhteys sinne rakkauteen. Se rakkaus on hänessä. Ja koska me kaikki ollaan saatu niitä traumoja ja haavoja enemmän tai vähemmän siellä lapsuudessa, niin meillä on heikompi se yhteys sinne rakkauteen. Jos sulla on se yhteys rakkauden voimaan, niin sä tiedät kyllä, mistä mä puhun. Ja jos sä et tiedä yhtään, mistä mä puhun, niin silloin sulla on tosi heikentynyt se yhteys. Niin mullakin oli. Se oli oikeastaan melkein katki. Mä ajattelen sillä tavalla, että ihmissuhteiden tarkoitus on opettaa meille rakkautta ja kasvattaa meitä. Ja semmoinen syvä rakkaus, mikä sulla on sisällä, sun se yhteys, niin se on semmoista pyyteetöntä rakkautta.
Ei se mene pois, vaikka toinen käyttäytyisi huonolla tavalla. Usein ihmiset on tottunut kokemaan sitä pyyteetöntä rakkautta vaan omien lasten kanssa, mutta se on mahdollista muissakin ihmissuhteissa, toki muiden perheenjäsenten kanssa, mutta myöskin parisuhteissa ja ystävien kanssa. Ja huom, se pyyteetön rakkaus ei tarkoita sitä, että kaikkia pitäisi sietää tai kestää, ei tietenkään. Se on ihan eri juttu. Sä päätät ihan itse, että miten sua saa kohdella ja miten ei. Ja jos joku kohtelee huonosti ja asia ei muutu, niin silloin sun täytyy olla valmis lähtemään pois siitä ihmissuhteesta. Jos et sä lähde pois, niin silloin sä itse asiassa osoitat itseäsi kohtaan sitä ei-rakkautta. Sä et rakasta itseäsi tarpeeksi, että lähtisit. Jos sä jäät semmoiseen suhteeseen, niin sun sisäinen lapsi ei oikeastaan koskaan pysty kunnolla luottamaan suhun. Siellä on semmoinen sisäinen luottamuspula. Ja sitä voi monesti kuvitella tosiaan, että mähän on tosi rakastava itseäni kohtaan ja muitakin kohtaan. Mutta sitten kun tulee se parisuhde, niin sitten siellä nouseekin niitä kaikkia syvempiä kipuja pintaan. Ja näet niitä osia itsestäsi, että oh, tämä osa minua ei koe rakkautta, ei koe arvostusta. Siellä on siis se pieni osa sinussa, joka kokee, että minua ei rakasteta. Minä en ole arvokas. Ja minkälaisessa suhteessa tämä kaikki tulee sun naamalle paljon voimakkaammin ja selkeämmin kuin missään muualla? Kaksoisliekkisuhteessa. Sanotaan, että kaksoisliekki herättää sussa 1000 kertaa voimakkaampia tunteita kuin kukaan muu. Ja no, kyllähän ne voimakkaita on. Eli parisuhteessa ja varsinkin kaksoisliekkisuhteessa, niin tuut näkemään kyllä viimeistään, että mikä on sun tilanne sen rakkauden kanssa, mikä on sun suhde rakkauteen. Täytyy muistaa myöskin, että vetovoiman laki kyllä toimii. Mitä voimakkaammin sä olet rakkautta, niin sitä vahvemmin vedät puolees niitä ihmisiä, joilla on se samanlainen rakkaus sisällä. No mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Jos sun on vaikea löytää rakastettua, niin silloin kyseessä on, että sä et ole niin paljon rakkautta itseäsi, sä et rakasta itseäsi vielä riittävästi. Ei ilmesty siihen viereen ihmistä jakamaan sitä rakkautta sun kanssa. Silloin sulla todennäköisesti on semmoinen ajatus, ehkä alitajuisesti, että sä tarvitset sitä rakkautta toiselta ihmiseltä. Sulla ei ole sitä ole. Ja se ei silloin ole sitä pyyteetöntä rakkautta. Se ei ole sitä kestävää. Eli sun olisi hyvä silloin lähteä katsomaan sisäänpäin alitajuntaa ja heyttämään niitä omia haavoja. Sen takia esimerkiksi kun mä teen rakkausvalmennusta asiakkaille, joka tähtää siihen, että löytyy se oma just oikea sielunkumppani, niin tosi tärkeä osa-alue on sitä nimenomaan avata se oma yhteys rakkauden lähteelle, saada se rakkaus sinne oman itsen sisään, niin että sulla on se jo. Noin, tässä oli mun ajatuksia aiheesta. Kuten aina, niin kommentit on tosi tervetulleita, ihan kaikki kommentit. Saa olla eri mieltäkin asioista, se on ihan fine. Asioihin voi joskus olla tosi monta näkökulmaa ja ei tarkoita, että mikään niistä olisi väärä. Olisi mukavaa, jos tykkäät videosta ja vaikka jaat sen jollekin kaverille. Jos olet itse jumissa rakkausasioiden kanssa, niin mä linkkaan tuohon videon alle, mistä löydät subliminal meditaatiot, jotka auttaa siis voimistamaan sun rakkautta itseäsi kohtaan, tai sitten auttaa sua löytämään sen sielunkumppanin. Jos sä haluat vieläkin syvällisempää muutosta ja kaipaat henkilökohtaista tukea, niin mä teen sitä rakkausvalmennusta asiakkaille, tavoitteena löytää se sielunkumppani. Tämä valmennus ei ole kaikille. Se on semmoisille ihmisille, joilla on oikeasti aito halu muuttua, jotka on valmiit panostamaan itteensä ja sitoutumaan siihen omaan prosessiin. Jos olet semmoinen ihminen, niin olet tosi tervetullut mulle valmennettavaksi. Mä laitan linkin videon alle, mistä löydät lisätietoja. Kiitos tosi paljon, kun katsoit videon ja kuullaan taas. Heippa!